silti aina uudestaan onnistut nyt yllättää. Kuinka kaikki palaset voi osu kohdalleen? Ja voiko se olla totta, että mä sut ansaitsen? Oot yhtä aikaa kulma kun on kuumin ja kiilein. Ja aina jaksat käyttäytyä helpas mielin elkein. Helppo täs on hymyillä kun on vierellä se sun. Sillä kaikkein parhaan tyyppi löytyy kainalosta mun. Ja kun vuosienkaan jälkeen tää homma ei vaan lannu, silloin todeta voi varmaan, että täällä kelataan